Amen. Jumalan armo ja rauhaa, ystävät. Ja kiitos Simon Pekalle näistä sanoista. Voi kun ne tuntui hyvältä. Joo. Ja onkin hyvä, että rohkaistaan toinen toistamme. Jokainen meistä tarvii rohkaisua. Se on tosiasia ja ollaan tässä oikein sellainen niin kuin ahkeria. Ja kun vaan yhtään saat aihetta rohkaista, niin käytä se. Käytä se. Se on tosi tärkeää. Monet kipuilee, taistelee, kamppailee. Kuinka tärkeää, että saa sen rohkaisun aina joskus kuulla. Rohkaistaan. Eräs tuttavani totesi puhuessaan, että toiset lähtee kokouksesta rakentuneina ja toiset virkistyneinä. Nämä jälkimmäiset ovat nimittäin nukkuneet saarnan aikana. Jos tänään käy näin, niin täytyy sanoa, että kaikki ovat ainakin silloin saama puolella. Jos toiset rakentuu ja toiset virkistyy. Viime kerralla, kun katselimme yhdessä Nehemian kirjaa, Nehemia, israelaisten päämiehet, leeviläiset ja papit sitoutuivat allekirjoittamaan sitoumuksen, jonka tarkoitus oli vahvistaa heidän päätöstään seurata kaikessa Herran tahtoa. He eivät enää suostuneet välinpitämättömään suhtautumiseen heitä kansana koskeviin Mooseksen käskyihin. Ja nyt jatketaan yhdessä sitten tästä. Nehemian kirja, luku 11, jakeet 1 ja 2. Nehemian kirja, luku 11, jakeet 1 ja 2. Kansan johtomiehet asettuivat asumaan Jerusalemiin, mutta muu kansa heitti arpaa saadakseen joka kymmenennen asettumaan Jerusalemiin pyhään kaupunkiin. 90 osan jäädessä asumaan muihin kaupunkeihin. Kansa siunasi kaikkia niitä miehiä, jotka vapaaehtoisesti asettuivat Jerusalemiin. Jerusalem tarvitsi asukkaita tuossa tilanteessa voidakseen säilyttää asemansa vahvana. Muutto Jerusalemiin tiesi monille kenties vakiintuneen elämän taakse jättämistä ja uusiin haasteisiin asettumista, talon rakentamista ja monien asioiden uudelleen aloittamista. Olemmeko me valmiita muutoksiin, jos Herramme kysyy niitä meiltä? Olemmeko valmiit muutoksiin? Joskus se voi tarkoittaa muuttoakin ja uusien haasteiden vastaanottamista, kuten Imatralla asuessamme Eero Valtialan ja hänen perheensä kohdalla. Eeron siirtyessä vanhemmistoveljen tehtävästä pastoriksi Ivaloon. Aika iso muutos, noin maantieteellisestikin. Muutokset voivat ensin peloittaa meitä, mutta paras paikka maailmassa on olla juuri siellä, missä Jumala meidän kulloinkin tahtoo olevan. Ja täytyy sanoa, että Harjavalta on maailman paras paikka. Halleluja! Kiitos Herralle. Minua on kyllä puhutellut se, että Eero oli aina halunnut päästä asumaan Lappiin. Jumala huomioi myös tämän. En tiedä, kuinka moni meistä haluaisi lähteä Ivaloon pastoriksi. Mutta Eeropa halusi. Eero oikein niin kuin sydämestään oikein kaipasi. Hän aina joka vuosi pyrki lomillaan päästä Lappiin, koska hänen sydän sai siellä kokea lepoa ja rauhaa ja iloa. Eli se oli hänen unelmansa ja Herra antoi sen toteutua. Toki tänä päivänä Eero on jo sieltä Ivalosta jo eteenpäin sitten muuttanut, mutta hän sai olla siellä ja kokea, että se oli Jumalan heille asettama paikka. No se täytyy kyllä sanoa, että en kyllä toivoisi suurta muuttoaaltoa Harjavallasta nyt tämän puheen perusteella. Mutta uskon, että Herra tietää, mitä hän tekee, ja hänen ratkaisunsa ovat aina oikeita. On jotain, mihin voimme aivan varmasti luottaa. Hänen ratkaisut on aina oikeita.
silloinkin, kun olemme kenties hämmentyneitä ja joskus kysymysmerkkienkin ympäröimiä. Kun asuimme Kuopiossa, eräs kansanlähetyksen piirissä toimiva Tiina kipoili lähetyskutsunsa kanssa. Hän koki, että hänen tulisi lähteä Afganistaniin lähetiksi. Tuommoinen vaaleetukkainen nuori nainen. Ja voitte kuvitella, että siinä on jo ihan tarpeeksi haastetta, että tuommoinen vaaleaihoinen ja vaaleatukkainen nainen menee Afganistaniin yksin lähetiksi. Siinä on iso haaste. Ja muistetaan muuten Saha Virpiä, joka on myös lähdössä Afganistaniin lähetiksi vuoden alusta ilmeisesti. Eli Vammalan evankelista. Muistetaan Virpiäkin. Mutta kun Tiinan kanssa juttelin, niin rohkaisin häntä lähtemään sinne Afganistaniin, kun hän koki sen Jumalan tahdoksi elämässään. Hän lähti ja minua on aina siunannut ja rohkaissut myös tämä jatko. Hän kohtasi siellä tulevan puolisonsa, joka palveli siellä lähetyslentäjänä. Roomalaiskirje, 8. luku, jae 28. Roomalais 8.28. Me tiedämme, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka rakastavat Jumalaa, niiden, jotka hän on suunnitelmansa mukaan kutsunut. Ja oli mielenkiintoista, miten Tiinan kohdalla Jumalan palaset myös monilla elämän eri alueilla loksahtivat paikoilleen, kun Tiina oli uskollinen. Mutta mitähän upeita siunauksia voikaan jäädä saamatta, kun emme halua kuunnella Herramme ääntä. Se on tärkeää olla tässä tarkkana. Ei anneta pelkojemme ja riittämättömyyden tunteidemme estää meitä tarttumasta Jumalan tahdonmukaisiin suunnitelmiin. Varmasti aika äkkiä sieltä voi tulla meille se pelko ja minäkö en, ei minusta ole ajatukset. Mutta ei anneta näiden estää sitä, mitä Jumala puhuu meille. Hän avaa ovet, hän antaa voiman, hän antaa varustuksen. Eli ollaan kuulolla, mitä hän haluaa itse kunkin meidän elämässä tehdä. Ja kohankin sanoa jollekin ystävälle, oot kipuillut, olisiko sinun pitänyt lähteä nuorempana lähetystyöhön pois täältä Suomesta. Ihan astua tällaiseen kokoaikaiseen lähetystehtävään. Sinut on kutsuttu lähettäjäksi tukemaan varoillasi ja rukouksillasi niitä, jotka ovat saaneet kutsun lähtemään. Se on ollut Jumalan suunnitelma sinun kohdalle alun perinkin. Olet juuri oikealla paikalla. Rohkaiskoon nämä sanat sinua. Älä anna sielun vihollisen enää syyttää ja kiusata sinua tästä asiasta, koska se haluaa sitä tehdä. Ja jos sinä otat vastaan ja kuuntelet tällaista kiusaa, niin olet siinä piinassa elämäsi loppuun asti. Älä kuuntele enää sieluvihollisen syytöksiä. Seuraavaksi Nehemian kirja kertoo, ketkä maakunnan päämiehistä, sotakuntoisista miehistä, papeista, leeviläisistä asettuivat Jerusalemiin ja mihin kyliin ja kaupunkeihin kansa oli asettunut asumaan ja peltoja viljelemään. Luettelo papeista ja leeviläisistä sekä siitä, kuinka Jerusalemin muuri oli vihittävä ja kuvausta tuosta vihkiäisjuhlasta. Näitä asioita emme nyt tarkemmin pysähdy tarkastelemaan, vaan siirrymme lukuun 13. Eli tänään Nehemian kirja tulee käsitellyksi. Nehemia 13 jakeesta 1 jakeeseen 3. Nehemia 13 jakeeseen 1-3. Tuona päivänä luettiin Mooseksen kirjaa kansan kuullen. Siihen havaittiin kirjoitetun, etteivät ammonilaiset eikä moabilaiset
pääsisi koskaan Jumalan seurakuntaan, sillä he eivät tulleet israelaisia vastaan leipää ja vettä tuoden, vaan palkkasivat Bileamin kiroamaan Israelia. Meidän Jumalamme muutti kuitenkin kirouksen siunaukseksi. Kuultuaan tämän säädöksen, israelaiset erottivat keskuudestaan kaiken sekakansan. On elintärkeää päästä selville, mitä Raamattuun on kirjoitettu, jotta me voisimme toimia sitten elämässä oikein. Vihollisemme tekee kyllä joukkoineen kaikkensa, että meillä olisi aina kaikkea muuta kuin kiinnostusta Jumalan sanaa kohtaan, sen lukemista kohtaan. Ja sitten näin olisimme myös helpommin harhaan johdettavia, helpommin eksytettäviä, kun emme tunne sanaa, kirjoitettua sanaa. Valinta tapahtuu meidän tahtomaailmassamme. Israelaiset olivat saaneet tarkat ohjeet Mooseksen kautta liittyen ammonilaisiin ja moabilaisiin. Monelta tuskalta ja tappiolta olisi varmasti vältytty, jos israelaiset olisivat toimineet kirjoitusten mukaan. Monet ammonilaiset ja moabilaiset saivat lukuisat israelilaiset houkuteltua aidosta Jumalan palvelusta epäjumalan palveluksen puoleen. Ja israelaisia ei siis turhaan oltu varoitettu tästä. Kuultuaan ja ymmärrettyään, mitä heille oli kirjoitettu, tuossa hetkessä kansa erotti sekakansan pois Israelista. Millaisessa seurassa sinä vietät aikaasi? Jos meidän elämämme alkaa luisua pois Herran tahdosta ja läheisyydestä kaveripiirimme vuoksi, niin jotain on pahasti pielessä. Me emme voi perustella ajanviettoa heidän kanssaan vain sillä, että kyllä heillekin täytyy evankeliumi välittää. Voiko muka meidän lankeilut esimerkiksi alkoholin käytön suhteen viedä heitä lähemmäksi pelastusta? Ollaan rehellisiä itsemme kanssa. Jos me emme voi olla lankeilematta valona ulkopuolisille, niin tunnustetaan se nöyrästi näille kavereillemme ja pidetään sopivaa etäisyyttä heihin. Nöyrästi. Voi sanoa nöyrästi ystäville. Minä haluan olla teidän ystävä, mutta koska itse olen niin heikko, että teidän seurassanne tartun pulloon, niin en voi näissä olosuhteissa viettää aikaa kanssanne. On hyvä olla nöyrä, ei yläpuolelta tuomiten, vaan nöyrästi. Mutta ei unohdeta kuitenkaan rukoilla, että Herra lähettäisi sitten sopivat henkilöt heille ilosanomaa välittämään. Ei me heitä hylätä eikä jätetä. Mutta meidän ei kannata suhtautua välinpitämättömästi Jumalan sanan ohjeita kohtaan, joiden kautta elämämme pysyy oikeassa kurssissaan Pyhän Hengen voiman avulla. Ja jatketaan Nehemia 13 jakeesta 4 jakeeseen 8. Tätä ennen ylipappi Eliasib, Topian sukulainen, oli asetettu meidän Jumalamme temppelin varastohuoneiden valvojaksi. Eliasib oli sisustanut Topian käyttöön suuren huoneen. Aikaisemmin sinne oli tapana panna ruokauhri, suitsuke, astiat sekä kymmenykset viljasta, viinistä ja öljystä, jotka olivat säädetty annettaviksi leeviläisille, laulajille ja portinvartijoille, sekä lisäksi pappien osuudet. Tämän kaiken tapahtuessa minä en ollut Jerusalemissa, sillä Artasastan, Babylonian kuninkaan 32. hallitusvuotena olin mennyt kuninkaan luo. Jonkin ajan kuluttua pyysin kuninkaalta luvan ja palasin Jerusalemiin. Kun minä huomasin, millaisen vahingon Eliasib oli tehnyt sisustaessaan huoneen Topiaan käyttöön Jumalan temppelin alueelta, minä suutuin kovasti ja heitin kaikki Topian suvun esineet ulos huoneesta. Pappi Eliasib oli myös ylipappi.
joten hänellä oli paljon valtaa. Eliasib käytti tuota asemaansa väärin ja se mädätti koko seurakuntaa. Ammonilainen Topia osasi juonitella itselleen haluamansa aseman ja tukikohdan Jumalan temppelin alueelta sukulaisuhteensa kautta. Meidänkin on syytä olla tarkkana, että meitä ei käytetä hyväksi. Kaikilla ei ole puhtaat motiivit aikeissaan, vaikka uskovaiseksi itseään kutsuisivatkin. Muistan, kun kerran eräs huijari yritti saada rahaa sanoen, että hän on uskova mies, metodisti, ja hänellä on vaimo ja pieni lapsi tuolla, niin kuin mä olin silloin Vammalassa, niin Vammalassa siellä Turku-Tampere-tien varrella, tämmöinen asuntoauto siellä, ja pieni sylivauva ja ruokaa tarvittaisiin. Rahan suhteen ilmoitin, että en missään tapauksessa antaisi sitä hänelle. Näin kyllä toki heti, että hänelle ei ollut nyt ihan puhtaat jauhot pussissaan. Ruokaa lupasin antaa, mutta sepä ei sitten tälle miehelle kelvannutkaan. Jos emme voi olla varmoja siitä, mikä käyttökohde antamillemme rahoille olisi, niin meidän on oikea palvelus olla antamatta. Me olemme Jumalan meille uskomien varojen taloudenhoitajia ja meidän tulee asioida myös varoillamme oikein. Näin toimien, jos me antaisimme esimerkiksi alkoholistille rahaa, niin me asettaisimme hänet vain kiusaukseen. Se ei olisi oikeata palvelemista, se ei olisi oikeata auttamista. Se olisi karhun palvelus tälle ystävälle. Ja koenkin sanoa jollekin ystävälle, älä enää anna alkoholisti ystävällesi rahaa. Älä enää anna. No, Topia oli kyllä sarjassaan mitä vaarallisin huijari. Eliasib oli perin välinpitämätön. Tietäessään kyllä millainen vehkeilijä Topia oli, joka aikanaan oli ollut mukana maaherra Nehemian salamurhahankkeissakin. Nehemia oli Topian temppelivehkeilyaikaan siellä Persian suurvallan kuninkaan Artasastan luona, jonka arvostettu juomanlaskija, ministeritason hoviherra hän siis myös oli. Nehemia tuli aikanaan muurin rakentamishaaste mielessään kuningas Artasastan 20. hallitusvuotena kuninkaan valtuuttamana sinne Jerusalemiin, ja hän meni kuninkaan luokse hänen 32. hallitusvuotenaan. Nehemian ensimmäinen kausi Jerusalemissa oli siten kestänyt noin 12 vuotta. Kuinka kauan Nehemia oli kuninkaan luona, sitä Raamattu ei meille kerro. Nehemia sai kuitenkin kuninkaalta lomaa, luvan ja valtuutuksen palata Jerusalemiin sitä häneltä pyydettäessä. Ylipappi Eliasibin kohdalla ei voitu puhua sitoutumisesta Jumalan tahtoon. Hänen nimeään ei myöskään löydy sieltä Jumalan tahtoon sitoutuneiden pappien luettelosta, joka löytyy Nehemian kirjan 10. luvusta. Ylipappina hän pystyi varmasti vaientamaan vastaväitteet Nehemian ollessa poissa Jerusalemista. Eliasibin esimerkkiä ei kannata lähteä seuraamaan. Olisi järjetöntä ja onnetonta elää kaksoiselämää. Seurakunnan edessä esittäisimme olevamme Herran palvelijoita, mutta kun silmä välttäisi, niin olisimme pahan teossa ja jotakin aivan muuta. Tällainen olisi pahan luokan itsepetosta, tuhoavaa niin itselle kuin läheisillemmekin. Kun Nehemia pääsi perille, minkä pahan pappi Eliasib oli Topian eduksi tehnyt, niin Juudan leijona suorastaan ärähti hänessä. Topias kaikki ne huonekaluineen sai vähän kyytiä ja se oli kylmää.
ulosheitto tapahtuu. Ja tämä kalusteiden ulosheitto kertoo meille, kuinka vihainen Nehemia oli tällaisesta iljetyksestä temppelialueella. Nehemia oli Jumalan mies, eikä antanut tilaa vääryyden tekijöille. Jos me tiedostamme omassa siskomme tai veljemme elämässä vääryyttä, niin mitä me teemme? On kyllä totta, että ei aina sanamme auta, eikä auttaisi vaikka huonekaluja heiteltäisi. Mutta kannetaan heitä hellittämättä rukouksiin, jotka on sivussa tänä päivänä. Ei unohdeta heitä. Ja säännöllisesti täällä aamurukouksissa, rukoustunnilla, me kannamme rukouksin sivussa olevia. Herra voi avata heidän silmät näkemään, missä mennään, kaipaamaan Jumalaa, kaipaamaan apua ylhäältä. Mutta jos Herra kehottaa meitä lähestymään eksynyttä rakkaudessa, niin toimitaan hänen tahtonsa mukaan. Mutta huomatkaa rakkaudessa, sinne ei rautasaappailla ole yhtään asiaa lähteä kolistelemaan. Psalmi 23, jae 3. Hän virvoittaa minun sieluni, hän johdattaa minua vanhuskauden teillä nimensä tähden. Ja vanhemmassa kirkkoraamatussa on 3.3 käännöksessä, hän ohjaa minut oikealle tielle nimensä tähden. Kuka rohkaistuu tästä? Minä ainakin. Nimensä tähden Herra ohjaa oikealle tielle. Se on ihana sanankohta. Tässä ei puhuta edes meidän ansioistamme, vaan Herran nimen tähden. Mutta rukoillaan me sitä, että Jumala nimensä tähden uudistaa ne, jotka ovat sivuraiteilla. Nimensä tähden. Jatketaan Nehemian kirja 13 jakeesta 9 jakeeseen 14. Sitten käskin puhdistaa kaikki huoneet ja viedä niihin takaisin Jumalan temppelin esineet, ruokauhrin ja suitsukkeen. Sain myös tietää, ettei leeviläisille ollut annettu heidän osuuksiaan, ja että leeviläiset ja laulajat, joiden olisi ollut tehtävä palvelusta, olivat palanneet kukin maatilalleen. Minä nuhtelin esimiehiä tästä asiasta ja kysyin, miksi Jumalan temppeli on laiminlyöty? Sitten kokosin leeviläiset ja laulajat ja asetin heidät tehtäviinsä. Silloin koko Juudan heimo toi kymmenykset viljasta, viinistä ja öljystä varastohuoneisiin. Minä asetin ylipappis Selamian, lainoppineen Saadokin ja leeviläisen Pedadian valvomaan varastohuoneita ja annoin heidän apulaisekseen Haananin, Sakurin pojan, Matanian, pojan. Heitä kaikkia pidettiin luotettavina ja heidän tehtävinään oli jakaa osuudet veljilleen. Muista minua tämän tähden Jumalani, äläkä pyyhi pois uskollisia tekojani, jotka minä olen tehnyt Jumalani temppelin ja sen palvelun hyväksi. Huone, johon Topia oli asettunut taloksi, ei siis ollut mikä tahansa huone Jerusalemin temppelialueella. Eliasib antoi Topialle juuri sen huoneen, johon aikaisemmin oli tapana panna ruokauhri, suitsuke, astia sekä kymmenykset viljasta, viinistä ja öljystä, jotka oli säädetty annettaviksi leeviläisille, laulajille ja portinvartijoille sekä lisäksi pappien osuudet. Eli halvaannutettiin koko seurakunta. Koko seurakunta. Eli koko temppelipalvelus oli vaarassa tämän tähden. Ja oli todella jo huonossa tilassa. Leeviläiset eivät saaneet heille kuuluvaa osuutta anneista voidakseen palvella temppelissä, niinpä he olivat vetäytyneet maatiloilleen. Raamattu ei suoraan kerro mitään, miten tämä ylipappi, mitä se hyödytti häntä, tätä Eliasibia, tämä asia. Mutta ilmeisesti hän oli riistänyt uhreista ja kymmenyksistä kaiken, minkä vain voi itselleen,
koska leiviläiset oli jätetty anteja vaille eikä niitä koottu niille tarkoitettuun huoneeseen. Sananlaskut 28, jakeet 5 ja 6. Sananlaskujen kirja, luku 28, jakeet 5 ja 6. Pahat ihmiset eivät ymmärrä, mikä on oikein, mutta ne, jotka Herraa etsivät, ymmärtävät kaiken. Parempi on köyhä, joka vaeltaa nuhteettomasti, kuin kahdella tiellä mutkitteleva rikas. Rahan himoa kannattaa meidänkin vieraksua kuin ruttoa, sillä kun siitä tulee isäntä, niin silloin on kuolema parassa. Ja luen Paavalin ensimmäisestä kirjasta Timoteukselle 6. luvun jakeesta 6 jakeeseen 10. Jumalisuus yhdessä tyytyväisyyden kanssa on suuri voitto. Eikö ole muuten mahtavaa, kun joku ihminen on tyytyväinen? Eikö ole kiva olla tyytyväisen ihmisen vierellä? Jumalisuus yhdessä tyytyväisyyden kanssa on suuri voitto. Emmehän ole tuoneet maailmaa mitään, emme voi myöskään mitään täältä viedä. Kun meillä on ruoka ja vaatteet, tyytykäämme niihin. Ne taas, jotka tahtovat rikastua, lankeavat kiusaukseen, ansaan ja moniin mielettömiin ja vahingollisiin himoihin, jotka syöksevät ihmisen turmioon ja kadotukseen. Rahan himo on kaiken pahan juuri. Rahaa tavoitellessaan monet ovat eksyneet pois uskosta ja lävistäneet itsensä monella tuskalla. Eliasipin ilmeinen ahneus sopi varmasti kyllä ammonilaisen Topiaan suunnitelmiin ja valtapyrkimyksiin. Kuka ties, vaikka hän olisi päässyt osingoille myös anneista. Topian ulosheiton leiviläisten ja laulajien palvelukseen asettamisen jälkeen kansa pystyi jälleen luottamaan seurakuntaan, että asiat ovat taas temppelissä kunnossa. Tämä tuli vahvasti esille siinä, kun koko Juudan heimo toi kymmenyksensä viljasta, viinistä ja öljystä sinne Jerusalemin temppeliin. Sitten Nehemia asetti itse luotettavat palvelijat valvomaan varastohuoneita ja jakamaan osuudet veljiensä kesken. Ja kun Nehemia oli rukouksen mies, niin uskon, että jälleen nämä miehet asetettiin Jumalalta niitä siihen pyytäen, eli rukoille. Eli Nehemia varmasti asetti sellaiset miehet, jotka hän tiesi Jumalan edessä. Nämä veljet hoitavat tehtävänsä oikein. Luottamus ylipappi Eliasipiin oli varmasti täysin nollassa. Eliasip ei tainnut päästä enää vaikuttamaan näihin valintoihin. Nehemia tiesi olevansa ase Jumalansa käytössä. Niinpä hän huokaisee Herransa puoleen, että hän muistaisi palvelijaansa, että hänen uskollisia tekojaan ei pyyhittäisi pois Jumalan kirjanpidosta, kun hän olisi vielä kerran tilinteossa omasta elämästään taivaan kuninkaan edessä. Niin kuin me kaikki kerran olemme taivaan kuninkaan edessä. Nehemia 13 jakeesta 15 jakeeseen 22. Nehemia 13 jakeesta 15. Siihen aikaan minä näin Juudassa niitä, jotka sapattina polkivat viinikuurnaa. Toiset taas kuljettivat sapatin päivänä Aasien selässä viljakuormia, samoin kuin viiniä, rypäleitä, viikunoita ja kaikkinaista muuta tavaraa, ja toivat niitä Jerusalemiin sapatin päivänä. Minä varoitin heitä myymästä elintarvikkeita tuona päivänä. Kaupungissa asui myös tyroslaisia, jotka toivat sinne kalaa ja kaikenlaista kauppatavaraa ja myivät sitä Juudan kansalle sapattina vieläpä Jerusalemissa. Minä nuhtelin Juudan ylimyksiä ja sanoin heille, kuinka te voitte menetellä näin pahoin ja häpäistä sapatin päivän. Eivätkö teidän isänne tehneet juuri näin? Eikö Jumalamme siksi antanut kaiken tämän pahan kohdata meitä ja tätä kaupunkia, ja silti te vain lisäätte vihaa Israelin päälle häpäisemällä sapatin? Ja minä käskin, että portit on suljettava ennen sapattia heti, kun Jerusalemin porteilla alkoi hämärtää, ja kielsin avaamista niitä ennen sapatin päättymistä. Ja minä asetin palvelijoitani porteille valvomaan, ettei yksikään kuorma pääsisi kaupunkiin sapatin päivän.
Kauppiaat ja kaikenlaisen tavaran myyjät jäivät kuitenkin yöksi Jerusalemin ulkopuolelle kerran tai kahdesti. Silloin minä varoitin heitä ja sanoin heille, miksi te jäätte yöksi muurin edustalle? Jos te vielä kerran teette sen, niin minä käyn teihin käsiksi. Sen jälkeen he eivät enää tulleet sapattina. Sitten sanoin leeviläisille, että heidän on puhdistauduttava ja tultava vartioimaan portteja, jotta sapatin päivä voitaisiin pitää pyhänä. Jumalani, muista hyväkseni myös tämä ja armahda minua suuressa armossasi. Nehemian puhdistusoperaatio jatkui myös sapatin pyhittämisen suhteen. Tuntui, että kansalla aina tuli ne tietyt uudestaan ja uudestaan vastaan siellä. Uudestaan kompastuttiin asioihin. Mutta onneksi Herra on armollinen. Herra on armollinen. Niin, kansa ja sen ylimykset olivat ajautuneet jälleen välinpitämättömyyteen israelaiset tarkoitetun sapatinkin suhteen. Ja kansa oli edellä sitoutunut viettämään sapattia, mutta nyt sitoutumisesta siis ei ollut kovinkaan paljon enää jäljellä. Meidänkin on hyvä tarkastaa sitoutumistamme ajoittain, ettei vastustajamme pääse ilakoimaan meistä, joiden pitäisi olla majakkoina yhä pimenevässä maailmassamme. Aikoinaan varkaudesta lähtöisin oleva pappi oli jo 25 vuoden ajan toiminut Kakolan vankilassa vankilavastorina. Hän oli kerran matkalla junalla Turusta Tampereelle siviilivaatteessa, kun eräs tuttava nousi väliasemalla samaan vaunuosastoon. Löi olalle ja kysyi, mistä sinä olet tulossa? Kakolasta, kuului vastaus. Kauanko sinä siellä olet jo ollut, jatkoi tuttava. 25 vuotta. Mistä sinä sinne jouduitkaan, uteli vierustoveri edelleen. Varkaudesta. Vaunuosastossa tuli syvä hiljaisuus. Matkustajat katselivat rotevaa, tummaveristä ja karskinnäköistä pappia pelon sekaisin tuntein. Seuraavalla asemalla olivat matkustajat katsoneet parhaaksi siirtyä toiseen vaunuosastoon ja pappi jäi yksin. No, sitoutumisesta kutsumukseensa ei ainakaan tätä pappia voida moittia, mutta välitetään me ilosanomaa vähemmän karkoittavin keinoin. Meitä ja meidän uskoamme seurataan hyvinkin tarkasti, vaikka sitä ei ääneen mainittaisikaan uskosta osattomien taholta meille. Nehemia oli periksiantamaton johtaja taistelussaan kaikkea vääryyttä vastaan. Nehemia tiesi, että Herran kanssa ei ollut syytä yhtään pelleillä ja leikkiä. Välinpitämättömyydestä jouduttaisiin tilille. Ja Jeremian välittämä sana kertoo meille selkeästi, miksi israelaiset, miksi heidän ei ollut syytä leikkiä sapatinkaan suhteen. Jeremian kirja luku 17 ja 27. Jeremia 17 ja 27. Mutta jos te ette ole kuuliaisia minulle, ettekä pyhitä sapattia, vaan kuljette sapattina Jerusalemin porteista kantaen taakkoja, niin minä sytytän tuleen sen portit. Tuli kuluttaa Jerusalemin palatsit, eikä se sammu. Pakko siirtolaisuudestakin oli kyllä jo varmasti riittävästi päästy kokeilemaan. Meidän on hyvä muistaa, että mekin joudumme vielä kerran todella tekemään tiliä valtaistumen edessä. Paavalin toinen kirja korintolaisille luku 5 ja 10. Paavalin toinen kirja korintolaisille luku 5 ja 10. Sillä meidän kaikkien on tultava Kristuksen tuomioistuimen eteen, jotta kukin saisi sen mukaan, mitä hän ruumissa ollessaan on tehnyt, hyvää tai pahaa. Ja minä uskon, että se palkka tulee olemaan niistä, mitä Jumalan armo on meissä vaikuttanut. Eli meidän elämässä, mitä Jumalan armo on tehnyt ja vaikuttanut, niistä me saadaan sitten vielä palkka.
Mutta valinnoillamme on paljon merkitystä. Me emme voi piiloutua sen taakse, että Herra nyt kuitenkin antaa anteeksi ja jatkaa välinpitämättömänä elämäämme. Nehemia 13, ja sitten päästään jo Nehemia finaaliin, taidetaan päästä, 23 ja jakeeseen 31. Noina päivinä näin myös juutalaisia, jotka olivat ottaneet vaimoikseen asdodilaisia, ammonilaisia ja moabilaisia naisia. Puolet heidän lapsistaan puhui asdodin kieltä tai jotakin muun kansan kieltä. He eivätkä osanneet puhua Juudan kieltä. Silloin minä nuhtelin heitä ja uhkasin heitä kirouksella. Muutamia heistä minä jopa löin ja revin heitä parrasta. Vannotin heitä Jumalan kautta, älkää antako tyttärienne heidän pojilleen vaimoiksi, älkääkä ottako heidän tyttärien vaimoksi pojillenne tai itsellenne. Eikö Salomo, Israelin kuningas, tehnyt juuri tuollaista syntiä? Hänen vertaistaan kuningasta ei ollut yhdelläkään kansalla. Hän oli rakas Jumalalleen, ja Jumala asetti hänet koko Israelin kuninkaaksi. Kuitenkin vieraiden kansojen naiset saivat hänetkin tekemään syntiä. Pitääkö meidän yhä kuulla teistä, että te harjoitatte kaikkea tätä suurta pahuutta ja olette uskottomia meidän Jumalaamme kohtaan ottamalla vaimoiksenne muukalaisia naisia? Ja yksi ylipappi Eliasipin pojan Joojadan pojista oli hooranilaisen Sanballatin vävy. Hänet minä karkoitin luotani. Jumalani, muista, että he ovat saastuttaneet pappeuden sekä pappeutta ja leiviläisiä koskevan liiton. Näin minä puhdistin kansan kaikesta muukalaisuudesta ja asetin papit ja leiviläiset palvelustehtäviin kukin omaan tehtäväänsä. Ja määräsin myös ajat, jolloin polttopuut uhreja varten ja ensihedelmät oli tuotava. Jumalani, muista tämä minun hyväkseni. Muukalaisvaimojen riesa se siis taas nosti päätään, kun olemme Nehemiaa lukeneet yhdessä ja katselleet, niin taas. Näin se vaan näytti siellä toistuvan. Juutalaisuudesta, sen kulttuurista ja tavoista ei ollut paljoakaan jäljellä, kun heidän lapsensa eivät puhuneet edes Juudan kieltä, vaan asdodia ja muiden maiden kieliä. Nehemia ei voinut seurata tuota tilannetta toimettomana. Päättäväisesti hän laittaa toimeen puhdistustoimet niin kansan kuin papistonkin keskellä. Ylipappi Eliasipin sukuun oli soluttautunut myös hooranilainen Sanballat, joka oli Jerusalemin muurin rakentamisen ja Nehemian vastustamisen aivan semmoinen päämies. Eliasipin pojan Joojadan poika oli Sanballatin vävy. Tämän pojan suhteen ei ollut muuta tehtävissä kuin, että hänet karkoitettiin pois Jerusalemista. Eliasipin vehkely ja malli kulkeutui siis myös jälkipolviin. Ja meidänkin on hyvä muistaa se, että meidän elämä vaikuttaa meidän jälkipolvien elämään. Se, mitä me puhumme kotona, seurakunnasta, se näkyy meidän lastemme elämässä. Ja se on oikeasti iso asia ja tärkeä asia. Miten me puhumme seurakunnasta lastemme aikana? Se vaikuttaa heidän valintoihinsa. Se on iso asia. Niin. On todella surullista seurata, kun väärät toimintamallit todella ne kulkevat uudestaan ja uudestaan suvuissa. Väärien toimintamallien suhteen kannattaa havahtua ajoissa hereille, Jumalalta apua huutaen, Jumalalta voimaa etsien, että on valmis tekemään parannusta, kun on parannuksen paikka. Eli katkaistaan pimeät kierteet Jeesuksen nimessä ja veressä. Ja aina kun jokin väärä toimintamalli pyrkii pintaan, me kaikki olemme hengellisessä sodassa, niin silloin on hyvä todella etsiä Herraa, joka voi meitä auttaa.
Jumalan tahtomissa raameissa on turvallista ja mielekästä elää. Minä ainakin henkilökohtaisesti koen iloa tehdä Jumalan tahdon. Minulle se ei ole taakka. Se ei ole ahdistus, vaan se on suurta iloa, että saa palvella elävää suurta Jumalaa. Minä ainakin iloitsen ja olen kiitollinen Jumalalleni, että saan häntä palvella. Myös siinä, milloin polttopuut uhreja varten ja ensihedelmät oli tuotava, tarvittiin johtajuutta. Johtajuutta. Tulen piti palaa koko ajan alttarilla. Ja rukoilkaa meidän johtajien puolesta, että me osaisimme nähdä, että kaikki palaset on ajallaan paikoillaan. Eli tukekaa vanhimmistoa rukouksiin. Mä oikein pyydän teiltä nöyrästi, että tukekaa meitä rukouksiin. Me tarvimme teidän rukouksianne. Emme selviä omalla älyllä ja viisaudella, vaan Herra ja hänen henkensä on se avain. Niin, kokonaisuus piti saada toimimaan joustavasti. Pappien ja leiviläisten oli hyvä toimia tällaisen kansanjohtajan alaisuudessa. Nehemia tarvitsi Nehemia tarttui periksi antamattomasti ja pelottomasti kaikkiin epäkohtiin ja haasteisiin. Ja hän tarvitsi siinä todella kaikkea sitä Jumalan voimaa ja apua ja viisautta. Kaikesta näki, että hän oli mies, joka luotti kaikessa Jumalaansa. Ja niinpä häntä ei voitu horjuttaa pois siltä raiteelta, vaan hän hoiti hänelle annetut tehtävät aina loppuun asti. Loppuun asti. Ja onkin tärkeää, kun otat jonkun tehtävän ja vastuun, hoida se loppuun asti. Älä jätä kesken. Erässä seurakunnassa minua jäi puhuttelemaan, kuulin nuorisopastorista, joka tiesi siirtyvänsä toiselle paikkakunnalle eteenpäin uuteen tehtävään. Hän löi ihan leskiksi. Hän menetti nuorten arvostuksen silmissään sen lopun tähden, kun hän ei enää välittänyt, hän hoitanut enää tehtäviään, kun hän tiesi muuttavansa. Ja on sitten kyse mistä tahansa tehtävästä, missä me palvellaan Jumalaa, hoidetaan se tunnollisesti, hoidetaan se hyvin, tehdään parhaamme hänelle. Nehemian elämä haastaa meitäkin luottamaan kaikkien meidän vaikeuksien ja taisteluiden keskellä Jumalaamme. Kristuksessa meillä on perustus, joka kestää kaikissa ajan myrskyissä. Aamen.